Tervetuloa seuraamaan Esport Hongan kauden viimeistä lehdistötilaisuutta tänään. 3-1 voitto. Se ei maistu kuitenkaan ihan 3-1 voitolta, koska sitten tuolla Ahvenanmaalla IFK Mariehamn KuPS päättyi lopulta 1-2 lukemiin. Ja sieltä semmoisia uutisia, että 80 minuutin kohdalla IFK Mariehamn on missannut pilkun ja sitten KuPS teki tuon voittomaalin 88 minuutin kohdalla. Mutta mennään tähän otteluun ja VPS päävalmentaja Petri Vuorinen tänään jäi luu käteen. Viimeksi voititte täällä 1-0, tänään 3-1 tappio. Johtuuko siitä, että teillä niin paljon pelattavaa ollut kuin sitten Hongalla vai miten näet kokonaisuudessaan tämän ottelu? No, Honka halusi voittaa tänään ja oli paljon pelissä ja oli paljon parempia kuin meitä, siitä ei ole kahta sanaakaan. Ihan täysin ansaittu voitto Hongalle. Pelaa hyvää jalkapalloa. Miten näkisit sitten VPS:n koko kauden? Mä en tiedä varmaan monensia VPS lopulta oli, mutta millainen maku jäi koko kaudesta? No sanotaanko, että tavallaan se oli tasainen, koska vähän niin kuin tappioita ja voittoja ja tasureita tuli yhtä paljon, mutta liian pitkiä huonoja putkia tuli niin kuin tuloksellisesti, varsinkin elokuussa, että siinä me menetettiin se, kun muut porskutti menemään ja pelattiin kyllä silloin ihan hyviä pelejä, mutta se jäi ehkä mieleen niin kuin tästä kaudesta, että se karkasi siinä, kun oli ihan voitettavissa olevat pelit ja sitten sä tarvit sen tunteen, että sä oot mukanakin siinä kilpailussa ja se näkyy siinä mun mielestä sitten syyskuun vaiheessa jossain, että vaikkakin oli vielä mahdollisuuksia, että ollaan kohdattu kaikki joukkueet tässä lopussa, jotka pitääkin voittaa. Mutta monta asiaa varmasti, on pelillisiä asioita ja on vastustajakohtaisiakin asioita ja näin, mutta ollaan siellä, missä kuulutaan. Niin, kai tässä paljon muita otteluita kannata rupea käymään. Meillä oli hyvin homma hallus mun mielestä, oltiin aktiivisia, saatiin hyökättyä hyvin. Oltiin niin kuin mun mielestä parempia kuin VPS tänään. Luotiin jopa riittävästi maalipaikkoja, jos oltaisiin oltu tosi tehokkaita, niin rupeaa taistelemaan KuPSin kanssa maalintekokilpailuun sitten maalieroista, mutta Muutama yritys siinä ei saatu niistä tehtyä, mutta ei mitään. Olen tosi tyytyväinen joukkueen ilmeestä ja kaikesta, mitä tänään tuo kentällä näin. Ja ei oltu vaan tarpeeksi hyviä pitkässä juoksussa, että tällä kertaa maalierolla jäädään neljänneksi. Ja sitten kun neljäs ei tänä vuonna saa euromestaa, niin ollaan siitä ulkona. Vähän katkera siinä mielessä fiilis ja aika tyhjä. Että mä luulen, että joukkue myös, että aika tunteikas hetki kumminkin ollaan painittu hommiin ja oltiin niin lähellä tuossa. Se KuPSin maali tuli niin lopussa, että oltiin kumminkin jo siinä vähän tarraamassa kiinni siihen isoon palkintoon meille. Mutta kiitos koko joukkueelle ja ne sai valmennustiimin näyttää hyvältä, se oli. Ja toko valmennustiimille myös, että kovaa duunia koko vuosi ja ärsyttävän lähelle, mutta silti tosi ylpeä kaikesta meidän tekemistä. Jääkö yhtään jossiteltavaa, se on aina tyhmää sanoa ja kysyä edes niin, mutta kysynpä silti. Varmaan jos mietitään pitkää juoksussa niin koko kaudella, niin totta kai siellä on vaikka mitä hetkiä, kun oltaisiin voitu voittaa enemmän tai hävitä enemmän pisteitä. Ja Ehkä semmoinen iso juttu, missä mä oon edelleen myös tyytyväinen, että jos me verrataan kaikkia joukkueita vastaan, niin kuin semmoista, kun ollaan kohdattu 3 kertaa, niin mä luulen, että me hävittiin ainoastaan HJK:lle niin kuin niissä keskinäisissä matseissa. Siellä on muutamia tasureita, mutta se on mun mielestä iso suoritus ja kova suoritus niin kuin nousijajoukkueelle kumminkin.